Joo, ei siinä oo mitään syömä helposti. Lapo. Käyt sä vaippailee täällä jengeen ilman mua, mitä helppoa. Joku meni mun miinaa. Tossa. Jop. Rauhoin. Mä hoitelen sen loppuun. Osuin siihen. Hyvä. Kaunailet sä sen jengeen. Jep. Se on kaksihyppinen, kaksihyppinen, siinä on vielä se. Hän yritti mua ihan tosissaan. Tani. Jeppäs. Onks tää vähän helppoa? No on se helppoa, kun me vaan kämpitään ja saa nurkas muut hoitelee kaikki ja käydään hakee toi yks kaveri. Kato, kun aimbotti toimii kuule, tosi hyvin kuule. Maken aimbotti. Joo. No nyt oliko aika ruma sulle, 5-0. No, mä halusin vaan, että sulla olisi parempi.